Kuulepas nyt, Muumipeikko. Tuon kukkasen terälehdet aiheuttaa sinulle elämäsi retken. Sano minun sanoneeni, saatana. Niinkö? Oletko varma? Ketatko sinä nulikko epäillä minua, perkele? Hei, olisiko teillä hetki aikaa puhua Jeesuksesta? Mitä asiaa koskee, saatana? Jeesus, meidän elämämme pelastaja oli tulla puskassa paskalla. Mitä helvettiä? Missä puskassa? Ja kenen helvetin luvalla? Muumipapan. Hän oli myöntänyt hänelle kirjallisen luvan mennä paskalle puskaan. Nyt painut helvettiin. Mitä? Painut helvettiin tai Muumipeikko vetää sua turpaan. Minun lienee parasta lähteä nyt kotiin. Voi ei nuo. Muumipeikko, pelasta minut! Nipsu yrittää näyttää minulle munansa! Jaa, munansa yritti näyttää siellä kalliolla. Olisinpa nähnyt sen. Jaa, ei se niin kummoinen ollut. Muutama syylä siellä täällä. Vähän rupeakin. Juuri sellaisesta minä pidän. Miksi pysähdyimme, Muumipeikko? Tuo on se kusipää, josta aikaisemmin kerroin. Homo! Tule alas sieltä! Jaa, mitä sanoit? Sanoin, että tule alas, niin me vedetään sua lättyyn. Kuules nyt, pieni paskapallero siellä. Minä tiedän yhtä sun toista sinusta ja Haisulista. Haluatko, että kerron sen kaikille? Oi, älkää. Me jätämme sinut tästä lähin rauhaan. Anteeksi. Ei tarvitse pyytää anteeksi. Asia jo on käytännössä unohdettu. Sopisiko teille, että tulen teidän matkassanne Muumitalolle? Tietysti, mutta mitä sinä siellä? Muumimamman piirakka maistuisi. Minä olen aikoinani paljon maistanut Muumimamman piirakkaa. Hei, minähän voisin näyttää sinulle minun munani. Mitä? Juu, ei kiitos, ei tarvitse. Ei sitten. Voi vittu, Nipsu, sua saa aina hävetä. Todella mukavaa, että pääsitte paikalle, Pertti Eräreikä. Minä olen odottanut vierailuanne jo kauan. Juu, missä Muumimamma on? Pitääkö paikkansa, että sinulla on ihan helvetin iso kyrpä? Mitäs täällä jutellaan? No näitä jutellaan Muumipapan kanssa. Vanhoja tuttuja kun ollaan. Kiitos kun kuitenkin päästitte minut majoittumaan tänne. Ja vielä Muumimamman huoneeseen. Se oli todella kiltti. Minä en oikein pidä tästä ideasta, että Eräreikä majoittuu sinun huoneeseesi, mamma. Hänellä on niin jäätävä iso Nyt naama kiinni ja juo teesi. Mamma, minulla alkaa särkemään päätä pikkuhiljaa, että jos voisimme siirtyä makuuhuoneen puolelle. Minä olen valmis, oletko sinä? Kyllä olen, Pertti. Vanhojen aikojen kunniaksi. Minusta tuossa on jotain epäilyttävää, että Muumimamma jakaa piirakkaa kaikille paitsi minulle. Nipsu on kyllä oikeassa. Kuulin, että sinäkin sait. Juu, näin on. Entä onko nyt oikea hetki näyttää munaa? Nyt vittu, Nipsu, oikeesti. Loppu hyvin, kaikki hyvin.